Huomenta tiistai-aamu. Komia tuli revontulet eilen illalla. Tuli 10 maissa, en tiedä oliko myöhemmin enemmän vai ei. Kävin sinne vähäksi aikaa pitkälle. Heittäin hurjaksi vei roskat ja Ostisen kävin hakemassa. Ostisen. Vähän kävin ommetsun joka päivä. No eilen kävin, en ihan joka päivä, mutta eilen kävelin ulkona. Olettaa päälle. Jotenkin on niin nätti tyy melkein tyyntä ja 5 astetta lämmintä kello 6 sanonko me äsken. Kellarissa on vielä 13,8 näyttää. Ei pitäis käy sinne kantoa ulkonta ämpärillä vaikka kylmää ilmaa. Saas jäähtymään. Iso, oikein iso ämpäri ottaisi sitä. Kahos täyteen sen ja nopeasti kantas sinne kellariin luukkukin. Tässä on vähän hölmöläistä homma. Hölmöläistä homma, joo. Ei enää kissoillakaan oo niin älytön hinku ulos yöllä. Ruppee viilenemään ja hirmuinen yökaste on märkei. Viime yönäkin oli kaikki kissat sisään. Noin laski ihan mettisesti, kun jo heräsin yöllä, mutta silloin ulos. Mutta en illalla elä. Tai ei edes pyrkineet. Tehtiin. Kyllä se vaan on mesuva ikävä esitä. Pääsemme henki. On, on. Irri on siellä. On ikää, mutta onneksi on tuo topi, ei tästä muuten olisi varmaan tullut yhtään mitään. Topi vie ajatukset muualle. Oh, pitää katsoa mitä tänne, niin se vaan syksy on ja talvi lähestyy. Valaamitissa on tankissa kesällä pöytä taas hirveästi. Varmaan lähtee joku päivä ajamaan joku ihan kunnon lenkki. Ihan vaan kuluttaakseni noita lepöjä. Joo, roppee tuulen. Hermutuulta luppaa huomisaamu. Rääkki. Yhtä tästä metriä. Ei se nyt mikään hirmuinen ottelu ole. Tässä on ihan valtavat myrskytuhot. Niin näköjään edellisen myrskyn jälkeen on vielä korjaamatta. Tuolinurin. Se on se hirmuinen myräkkä, niin se on sitten tuommoinen. Oho. Ei oo tapahtunut kyllä tänään taas yhtään mitään. Ei tiedä sitä vähän.
Näitä tulin kohtamaan näitä linnun. Joo, on se otettava pois. Tää on nää torvet otettava pois. Nää vois joku päivä ruuvailla pulttia. 17 millinen avainkäppä siihen. Numerossa on kiinni. 2, 3. Kolmella. Eli molemmilta sivuilta. Sitten on tuosta. Tuosta. Onks toinen samalla tavalla? Joo. Sen tietää, että ne on rotuussa ihan varmasti talvella, kun tässä on mahdollisimman läheltä seinän vierestä otettu, niin kuin peruuttaa silleen vähän vinoittaa tai oveen eestä tähän, niin se ensimmäisenä ottaa tuo torvi kiinni siihen oveen tai seinään tai mihin hyvää. Niin mie tuossa tuumailin jo itekseen, kun on aikaa miettiä, että varmaan pois otettava. Onkohan se vielä ajettava nurkka vai? Se on periaatteessa kyllä aivan samaa mieltä. Aivan samaa aijakoa. Minun ei ainakaan haittoa, vaikka se vähän pitempänä jäisikin. Talavehtimaa sitten. Tuskinpa tuon tänään metriä pitemmäksi kasvaa. Ei oo paljon perunanvarsia näkyvissä. Tää ainakin oli ihan hyvän näköinen peruna, kun tuosta kokkeeksi nostin viimeksi. Ihan puhas. Mikä sillä silmässä on taas? Siinä on joku halako. Mikäs tiistaipäivä? Iskiviikko torstaa. Ihan viimeistään perjantaina on kauppaan lähettävä. Kaataan nyt. Enää ei muuten kaivosta tuu elävien murhaisi. Nyt ne on kuolleita kaikki. Että jos sen pumppaisi tyhjäksi tuolla uppopumpulan voisi päästä niistä eroon. Enpä mene sitä juomavetenä tuu kuitenkaan käyttämään. Se nyt on aivan sama. Ei. Tuossako se nyt on? On se nyt tietenkin kuollut tuolinta. Lenti ikkunaan. Ei tää kyllä ihan ikkunan kohdalla. Jos tuli vauhdilla, niin aamupäivällä kuului semmonen, että lintu lenti ikkunaan, mutta en sit se unohtu, kun oli ottaa olevinnaan menossa sinne. Mikäs lintu se on? Lintutieteet sanookaa. Mikä lintu? Kyllä se on ihan henki pois. Se on semmonen.
Tuon pituun. Olisiko se pisimmillään 10 senttiä? Nokan päästä pyrstön päähän. Voipi olla. Kyllähän sen tähänkin sitten lähtee. Jokohan sitä huomenna uskaltaisi, että ei hirmuinen okkeli niin jotain tehdä. Ei kyllä tai oikein jää. Oikeastaan muuta ei ole, kun ään on vähän tämmönen tähelejä. Vähän lunsen ja kuumetta ei ole ollut. Olko eilen? Joo, etähän me vielä levähtä ainakin huomioon. Traktorilla vasta sitten valmetilla käy. Että jonkun vähän pitemmän reissu. Siinä ei silleen rasitu kyllä. Katsotaan sitä huomenna, mutta tänään eteen. Ihmeempiä. Pitäisikö yksi video tehdä silleen, missä ei ole Topia ollenkaan? Se on heti vasta sitten, se on vielä kuin minne. Tehdään siinä niin hyvää tiistai-illan jatkoa ja kahdellaan minkälainen mrakka se sitten tullut. Meinpä Suomeen tullaan kuin minkäännäköistä. Eikö se luvannut huomiseksi? Vai miten se Lappiin lunta ihan reilusti? Vai en, kuulinko väärin sehän tiedotuksessa? En ole varma. Mut joo, eiku hyvät tiistai-illan jatkot, niin kahdellaan tuossa. Eiku morjesta.